pidättää, pysynyt yhtään mukana. No katsotaan lennoista, ketä mukana on. Ahdasta pojaa, ei voi mitään. Korander kakkosena. Korander meinaa, että perkutaralla mitä teitte. Ei pidä vaan Mulari kärkeen, Tomi Mulari, Tomuti kärkeen, Korander kakkonen, Matti Nurminen kolmas, Kai Kukkonen neljäs. Ville Paasto viides, sitten siellä Joonas Keränen kuudentena. Samallahan tässä käydään läpi, ketä tässä erässä on. Mäntä päässä yhdessä jonkun Purukko tiimiläisen kanssa. Mulari, Korander, kahden kädessä. Noin, sanoi Joonas Keränen jälleen pihalle. Kaksi kierros rakkaa päivän C-finaali menee Tomi Mulari, Tomuti ja Jan Korander, No Power Team. Martti Nurminen tietenkin, oliko päivän kuluttu vai keskeisiä. No, älää väliä. Kyllä, nyt pieni höyläystauko. Lippumiehet pysyy sitten vielä omilla paikoillaan, että näin monta minuuttia kestä, kellä ei niin kauhea nälkä ole. Pienen hädän voi heittää.